Eikö se mulle tuolta? Ihan oikeesti? Eikä! Sä huijat! Siis etkö oikeesti tuonut muille? Miten sä kehtaat tulla juomaan sen tähän? Ihan oikeesti! Mun piti juoda tää ennen kuin mä oon täällä. Mä kävin ostamassa tän kerran nää kuvausrekvisiitan Tokmannilta, missä me ei saada kuvata. Okei. Siellä myydään priimavissuja. Niin nytte, jos Puuilon markkinointijohtaja katsoo tätä, niin me ollaan vieläkin vapailla markkinoilla. Täysin valmiina niinku huoraamaan. Joo, kääntämään vaan. Niin, että ottakaa yhteyttä, jos ja Starkia, Heinolan levyjä listaa, Rautajuurikkala, ihan mikä vaan. Me alakko. Halvalla lähetään. Halvalla. Näistäkö pitää tämän limmin? Näistä. Tosi vähän on tarpeen. Mä oon tuonut rakennusmateriaalia. No niin. Tää on ylijäämä tällaista. Tämmöstä purkutavaraa. Purku. Eli kun nykyään tämmönen kiertotalous on tosi tärkeä. Ei turhaa kaadeta puuta sitä varten, että tehdään pönttö, vaan koska jostain voidaan ottaa purkutavaraa, josta tehdään pönttö, niin se on kierrätystä. Onko tossa yhden pönttöstä tarpeen? Tonnehan mahtuu pelikaali. Meillähän on ollut sitä FTFn liima. Siinä on. Mikä? FTFn liimalla. VTF. Mä mietin, että... VTF, niin. Niin. Kyllä, STP liima. Se on FTF. Eikö tupla VF, niin just VF. Niin, what the fuck. Niin, niinhän mä sanon. Niin. Mitä toi tuottaja vittu se on? Onko se haastanut riitaa koko päivän? Haasto riitaa. Ilhi. Ja makita. Kolme pönttöä tehdään. Mä oon tehny ala-asteen linnunpöntö, mut siihen tuli näin iso se reikä. Ja sinähän mahtuu näätäkin. Jos tekee yli 4,5 cm reijän, niin näätä menee sisään. Entäs orava? Se menee 4,5 cm. Mun mielestä ei saa mitään. Ei tässä mitään. Mä teen ainakin mitata. Ihan kunnollisen, koska nää tulee niinku... Laitat myyäks myö näin. Mutta mä mietin tää. Katsotaan millaista niistä. No joo. Ruvetaan tekemään. No ruvetaan tekemään, se muuten sit valmista. Ei. Miksi se päästä? Vedä käyntiin se ensin. Tämähän on... Vedä käyntiin, laita ryyppy päälle ja... Ei. Onks se bensa? Miks se mä saa käyttää? Ei jumala. Eihän se... Sä et se vetä... Tosta piti painaa ensin. Ei osaa käyttää. Tässä on mun pönttö. Joo. Tei sun pönttö. Joo. Hengo, niin joo. Minusta kannattaa. En joo. Mä tarvi isompaa. Mut mulle tuu... Minkäs kokoinen se tilhi on, kun se on pystyssä? Ei, mutta siis mahtuu se. Ai niin, seisoo sinne pöntös, vaan meneekö sinne vapaa? Mä meet sä kotona. Eihän se nyt noin voi tulla, jos seinät tekee niistä neljää. Mitä vittu sä tulet siihen neuvomaan, häh? Miksei voi tulla? Pitäis puuttua katto ja lattia kaikilta. Mut ei puutu itse asiassa ku... Joo. Mut puuttuu vaan etuseinä ja... etuseinä ainoastaan. Vittu tästä tulee hieno. Missä ne mun merkit? Oho. Mikä mua estää? Miksi mun pitäisi tehdä ei, samalla? Ei sun tarvit, älä tee niinku muut tekee. Niin. Mitä vittu toi tuottaja tulee tohon arvostelemaan keskellä? En mä arvostele, mä huolestun, että tuleeko pönttöä ollenkaan. Jos me asuttaisiin jossain
viidakossa, niin mä en yhtään epäile, etteikö mä onnistuttais rakentaa joku asunto. Joo, varmasti onnistuis. Paitsi että tuottaja tulis vittuilemaan, siinä on Hino. Joku jiiri vinossa. Siitä oltais kylmissä. Niin. Meillä olisi ihan hyvä maja, mutta siinä on joku jiiri vinossa. Hei! Siinä ei saa mennä nyt. Annas mäkin pari ruuun. No mä laitan vielä yhdet, niin sitten tota saat. Jos sopii. No joo, mun porahan. Muistatko silloin? Hetkinen, tää ei oo mun paikka. Elä koske joo niihin, ne on muu. No niin. Arovasti. Ei. Ei oo mitään hätää. Ei oo hätää. Joi. Ei pidä liian nopeasti porata, että se puu kerkee niinku mukaan, ettei se räpsää. No taas toi nyt jää ensin kohdalle. Pitäisikö siellä alhaalla olla joku ihan pikku raku, että mulla... jos sinne menee vettä, niin... Näihin varmaan tulee ihan automaattisesti pieniä rakoja. Tuleeko? Mistä sinne menee vettä? Hei, muuten. Voin kertoa semmosen vanhan jutun. Pätee tähän linnunpönttöjuttuun. Ennen vanhaa, kun taloa rakennettiin, oli kaksi sääntöä. Rakenna talo silleen, että se ei pääse kastumaan. Se on ykkössääntö. Kakkossääntö on se, että kun se kuitenkin kastuu, niin rakenna se niin, että se pääsee kuivumaan. Mä voisin sanoa pöntön tekemisestä yhden jutun. No. Kattohan pitäisi olla irrotettava. Niin pitää olla. Kyllä. Joo, ei näin. Tuosta se pitää päästä putsaan. Joo. Et mä meinaankään päästä yhden ruudun taktiikkaan. Mä voin kääntää sen katon sivuun. Semmonen me tehtiin aina ennen vanhaa. Niin, mitä ennen tehtiin? Niin. Silloin kun tehtiin pönttöjä työksi. Niin. Niin. Te, no, ruuat, saat sä nyt ruuata yhden ja sit mä yhden ja sit Henkka taas neljä. Ja, joo. Mutta tota, mullahan tulee sellainen pönttö, että jos Putin ampuu yliaseella Suomeen, niin tää pönttö on ainoa. Tää on NATO-pönttö. Tää on NATO-pönttö. Se on niin harva, että siihen ei painealto pysty. Voi. Laitapa silleen, että sä poraat alaspäin. Ei! Mä oon kattonut Jorma Piiskisen noita kotikuntoon videot. Vittu kun tää on haro. Tän videon tuotolla voitais ostaa toinen Makita. Pääsis kaksi poraamaan yhtä aikaa. Just sitä varten. Otin tämän muotoisen laudan, että se vesi pääsee pois. Ja orava ei pääse kato silleen ninjamaisesti. Se lipee oteeseen. Se aika hyvin käy siinä. Tuohon yksi ruuvi, niin tää olisi tällainen, että tää pystyy tästä aukaisemaan ja syksyllä tyhjentämään sieltä kaiken pois. Ja sitten tää menee takas kiinni. Ei tässä ole mitään. Ei oo. Mä tarvin vaan kynnä. Henrika on kiva tehdä video tässä. Kato. Varmaan meni treenaamaan. Varmaan se kädenvääntössä. Kädenvääntöpöydässä jotain taljaa. Niin on, niin. Täällä huijataan jota. Eihän huijata. Antiikin valkosta. Täällähän Henri kävi Heinolan metrot aikanaan aina spreijaa. Nyt kun siinä on kottaraspesue tehnyt munat ja mitä ne nyt tekee? Sä voit kääntää, kun sä menet putsaamaan, tän tässä on niinku reikää, tuossa se on istunut se kottarainen, niin
Sä menet sen putsaa sen pesän, niin katsot täältä vaan paskat pois ja pistä uudet heinää sinne päin. Näin. Mullahan on niin leveä tää, että sä rupeet rakentaa sitä niinku suuruuden hulluna tota. Mähän on sen verran taitava sahan käsittelijä, että mähän pystyn sahaa tän. Menees tää nyt niinku pitää. Varo! Vittu! Vittu! Onpa paska saha, vittu. Tää on menossa näin vino. Haista vittu, ihan vitu hyvä saha. Tiedätkö miksi se meni vituiksi? Koska sä teit sen. Ei, vaan sen takia, koska mä piirsin. Ei olisi pitänyt. Ei olisi pitänyt piirtää. Mun paljas silmä on paljon niin kuin tarkempi. No, nyt sä voit näyttää uudestaan sen paljon silmä. Ai, näkee heti. Näkee heti. Vittu! Ei, me tehdään. Ei me voida tehdä enää. Ei, pistä näin. Ja kato tosta, sit se reikä. Niin, tai sit pistä vielä yhden siihen. Tätä kun vähän kavennetaan. Hei, niin. Siinä olisi muuten reikäkin sit. Niin olisi, mut. Voi vittu, kuka vittu nää saas näin päin helvettiin? Sä hätää niin, että mä pidän sitä tässä näin. Ja sit siitä tulee hyvä. Joo, niin mä teen. Joo. Ja nyt kato, otetaan tosta pienslaissi pois. Katsoppas, kun tässä on sellainen juttu, että mä nimittäin ratkaisin sen rasiaterä-ongelman, niin mä tein tästä suoraan sellaisesti, että ei tarvita. Tuo on vähän hirveen näkö. Tää kun ite ruvetaan tekemään. Tää on ollut hyvä tää pöytä. Tää on kestänyt vaikka. Tää on hyvä visapöytä. Hyöntäjä saattaa olla hiukan epävakaa. No, eihän, sehän pitäis pyöriä suht. Koita vaan. Koita, se pureesi. Kokeillaan tuohon sun pönttöön. Olis melkein pitänyt sitkin lähteä yksin sinne Tokmannille. Mä olisin varmaan yksin kattonut sen. Sä olis kattanut sen sarjan. Niin olisi. Toimi vakaasti. Eihän tää nyt jumalauta näin voi. Ei tästä tule mitään. Sitten ei ole niitäkään ollut. Tehdään tirpale ovi. Antti, pidätkö tosta kiinteistöstä kiinni? Pidän. Kun se reikä pitää nyt tehdä ensin siihen. Nyt loppuu akku. Tästä loppuu oikeesti akku. Reijalla. Loppuu. Lähellä on. Herra koettelee, mut ei hylle. Ootellaan. Tää on ollut kyllä farssi. Niin on. Oliko? Ei. On tää aika suosaa. Mut minusta olisi kivempi. No on siis todella. Että kun nää huutokaupataan niin tai myydään, niin se ostaja saa tehdä mieleisen reijän siihen, että millaisen linnun se tahtoo menevä sisään. Totta, on kyllä todella viisaasti ajateltu.
No niin, nyt on 2,5 tuntia pönttöjä rakenneltu. 2,5 tuntia. Ja hienoja pönttöjä ollaan tehty. No niin, missä huutokauppa keisari? Paljon Antti sun pöntön lähtöhinta? Lähtöhinta on... Ihan rehellisesti, jos joku tarjoisi 10, niin myisitkö? Myis. Myisit saman tien. Myis 7, mä meinasin 7 euroa. 7 euroa lähtöhinta. Tässä on kaikkien setämiesten nimmarit, myös tuottajan nimmarit. Sitten erikoisuutena, miten tää ero näistä muista, niin tämähän on tosi nopea putsata sitten, kun se hanhi on käynyt munii tonne noin ja lähtee syksyllä jonnekin kotia päin, tai jonnekin tää on sen koti. Niin sä voit kääntää tän sivuun, ottaa ne vanhat paskat pois noin ja pistää kansi kiinni ja ottaa uusi asu. Niin, tiedätkö mitä näätä tekee, kun se on kierroksella? Ei se tulee kipeää päälle, kääntää kannen sivuun, ottaa sieltä ne hanhenpoikaset, syö ne, ei, laittaa tän kiinni ja ottelee ei seuraavia asuja. Mutta seuraavassa setämiesvideossa me tehdään näätä pyydyksiä. Siis mulla on 50 pohja. 50? 50. Ehkä myös 40. Viisikymppiä. Ja tämähän on siis siinä mielessä, tässähän on kaikki kaadot, katon kaadot sun muun. Päin vittua. Ne päin vittua tehty ja alapohjan tuuletus on... Tää on pöllönpönttö. Pöllönpönttö? Okay. Joo. Se on kyllä hieno. Varpuspöllö. Todella hieno pönttö. Niin. Sulla on houkutus lintukilla. Joo. Mä voisin tää periaatteessa 25 euroa plus toimituskulut. Mä oon nähnyt, että tällaisia hienoja pönttöjä on ollut tuolla tienposket täynnä. Mä ajattelin, että mä varmaan itsekin osaisin sellaisen rakentaa. Ja täytyy, tuli vähän paremminkin. Täytyy sanoa, että kyllä priimaa tuli. Priimaa tuli, että hyvä yritin tehdä, mutta priimaa tuli. Täällä on kurkistusikkuna. Sieltä voi katsoa sekä sisään että ulos. Toinen. Sitten on tosiaan tässä tällainen viistetty nämä, että ei orava pysty kiipeilemään niin helposti tänne, vaan se luiskahtaa alas tosta. Tohon vielä tulee reikä. Tuossa on tommoinen feikki ovi. Että mun mielestä aika nätin näköinen kyllä. Sitten siinä lukee tervetuloa. Se näytä hämääntyy tästä ovesta. Niin hämääntyy. Joo. Setämiehet 2023. Ja tosiaan, jos on innokkaita ostajia, niin tää on myytävänä. Ja kaikki tuotto menee lyhentämättömänä Heinola lintutarhalle. Ensi kevään tehdään uudet pöntöt. Joo. Ja tässä asu se joku kanapöllö. Mikä siinä asuu? Tuo varpuspöllö. Niin. Joo. Niin se, se on itsessään jo niin raju lintu, että jos sinne orava menee, niin se on sen viimeinen reissu. Siinä on. Sä oot laittanut sun vanhan koulun nimen siihen. Joo. Nyt lähdetään oikeesti vittuun.